Maa, laske Viltsu rinnalle. Mikä on paras tapa? Paras tapa! Paras tapa, Leo! Leo! Mikä on paras tapa? Jare, Leo! Pieni huili,
keskelle. Ja keskelle koko ajan. Piti keskellä noa. Viljami, Noa, alas! No, Viljami, alemmas! Noa, alemmas! Tänne pääsi ympärillä. Martti! Liike, siellä! Noa keskusta! Viljami ja Noa keskusta! Vää pojat! Pojat, sitä koskee! Noa, tänne reunaan! Noi! Noa, tänne reunaan! Alas, Noa! Alas, Noa! Noin juu! Thank you.
käsien jalat. Artti alas, no, Kosti alas. Voittava Marttia, pidä saanko tahansa, pidä tahansa. Martti! Oi oi! Martti oli hyvä! Vintsu tosi hyvä! Nova ylemmäs! Nova ylemmäs! Anna nopee Martti vaan, pelaa nopee Martti! Come on, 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 come on
hyvä syöttö oli. Keskellä!
Mikä on? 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 Mikä on?